Joo, tässä joku aika sitten Mäkeläisen Teemu otti yhteyttä. Teemu on Suomussalmella toimimassa Sukset kuntoon -yrityksessä nyt ollut jonkun viikon pyörittämässä sitä ja kyseli, että jos tehtäisiin vähän yhteistyötä ja kokeilisin tämmöistä liukulumikenkeä. Teemuhan näitä myyppi siellä tietenkin. Asentaa ja huoltaa ja voitelee niin kaikkia muuta suksia ja yleensä tuo hiitämiseen liittyvää tavaraa saa sieltä. Minä, että no joo, mikä ettei. Täytyyhän se kokeilla. Tämäkin. Eikä tässä tämähän on näppärän näköinen vehe. Tässä on kyseessä suomalainen OAC:n Kar 147. Eli 147 on suksen mitta ja näitä nyt on ainakin kolmea eri kokoista. On 127 ja 160. 160 on vähän enemmän semmonen jo laskettelusuksi tyyppinen, että sitten taas olla pari jotta nuorille suunnattua mallia, niistä en nyt muista enempää, mutta tämmönen on suksia. Kilo 350 grammaa painaa kipaale. Handmade in Finland lukee, eli ei oo Kiinan roskaa. Kangas alla tehdään suksi. Siettulo on mukana, ei asennettuna, mutta jos Teemulta haet, niin laittavat sinä paikan päällä käyttövalmiiksi. Kyllä. Suksessa on tämmönen aika isolla alalla oleva karvapohja ja koko leveydeltä. Luultavasti vaihettavakin, jos saapi kulutettua loppuun asti. Oli leveydet, oliko 110, 122 ja 123 oli tuolta. Suurin piirtein noin. Vähän tosiaan ollut aikaisemmin aina ennakkoluuloja tämmöisiä kohtaan. En ole kokeillut. Omat sukset, mitkä on, niin on ainoastaan mehtäsuksia ja 3-metriset järviset käytössä suomupohjalla. Teemulta löytyy niitäkin kyllä, jos semmoset haluaa. Ne on tämmöisessä metässä, kun näytän perässä menneen, niin ne on ihan hyvät nekin. Nyt kokeillaan tämmösiäkin. Samoin kun jossakin Lapissa tunturissa riekkojen perässä menneen, niin siellä ne on ne järviset kanssa oikein hyvät. Tämmöisistä ei ole mulla kokemusta siellä, mutta katsotaan miten käpi, onko tulevaisuudessa. Mut ne on tosiaan tuommoisessa tiheikössä, niin nämä on varmasti hakkovaa pitkät suhteet menneen tulle, että sehän tuommoisellekin 3-metriselle, niin tarvii kohta tuommoisen Väinölän tallilla olevan ratsastuskentän kokoisen alueen, että ne sopi käännettyä ympäri. Mutta. Sitten tätä saa myös irtaaltaan, että jos haluaa vaikka mehtäsuksia. Näinhän käypi käytännössä kenkä kuin kenkä, että tämä on tämmönen vähän samantyylinen on monissa lumikenkissä. Kiristys tapahtuu näin ja löysääminen toista halikkaa vääntämällä ja katsotaan se tuossa lähempänä. Mennään tuosta liikkeeltä sukset hakemaan ja Teemu tyrkkäs kouraa, että suksihan vitelikko kokeilemaan näitä ja niin sitä pitää tehdä. Lähdetään tuohon vanhat suopellot on, missä on paljon jäniksiä, niin kokeilen pomppujänistä. Saasko liikkeelle? Minä olen siellä pitkillä mehtäsuksillakin mennyt ja on se hankalle kääntyllä. Se on niin pahaa pajukkoa ja muuta, että hankalle niillä on siellä mennä kääntyillä. Katsotaan, miten se näillä onnistuu.
yhdellä käälläkin menee ihan nätisti. Noin. Tuosta edelleen otetaan pois. Takaisin vielä. Täälläpä on kunnon vitelikko, missä mahtuu jänis piilottelemaan. Kokeillaan nyt näitä. Joo, eipä täällä juuri 3-metrisellä ole asioita. Ainakaan kovin hävisti liikkua. Terve taas. Tässä on nyt parina päivänä käyttänyt näitä liukulumikenkkiä ja jänistä on tuolta jäljittänyt. No, pystärin kanssa ja ilman ja on saatu liikkeellekin, mutta saalliksi asti ei. Mutta eikä se nyt olekaan se pääasia. Liukulumikenkä on kyllä toiminut hyvin siinä, että tuommoisessa vanhassa 30 vuotta metittyneessä suopellossahin, niin missä näkyy jänikset tykkäjää olla täällä kanssa, niin siellä on niitä jäljitellyt, niin onhan se verraton peli siellä seurata niitä ja kämpyllä ja ojan ylityksettiin mennyt. Ei ole kyllä isot ojat siinä, mutta hyvin on onnistunut näillä mennä kyllä, mitä vertaan vaan 3-metriseen mehtäsukseen. Niin kyllä
siirtyy vakikalustoon tämä, että tämä ei mene paljon tilaa autossa. Ihan hyvin voi kuljetella kyllä mukana. Ja suosittelen kyllä. Hyvä lumikenkä on, niin kuin se nyt sillä nimellä taidetaan kuhtuun. Niin verraton vehet tuolla tiheikössä. Mutta kun Suomussalla meidän lähialueelta, niin tuosta Teemulta sukset kuntoon liikkeeltä kysymään ja suksia. Tingatkaa hirveästi. Innosta pois. Tämä oli muistelen tämä Karn 147 oli, olikohan siellä taas olla pikkusta vajaa 400, eli 399. Sitten se lyhyempi 127 taas olla joku 379. Muistelen hintoja. Pidempään nyt en muistakaan, kun niitä en sen kummemmin katsellutkaan. Tämä oli mulle ainakin toistaiseksi niin tähän hättään niin oikein hyvä. Ja tämän vertaisella käytöllä, mitä nyt on ollut, niin ei ole kyllä ainakaan vielä mennyt karvapohja miksikään, eikä tähän on armujakkaan tullut. Täällä kantissa näkyy, teräskantti on tosiaan, että tällä vaikka melkein lasket mäkkää, pujuttelet. Täällä näkyy jotakin pikkujälätkeä, mutta käyttöönhän nämä on tarkoitettu. Semmonen.